Yleensä mulla menee vähintään viikko edellisen videon julkaisusta, että mä otan uudestaan kameran käteen, mutta nyt mulla tuntuu siltä, että mä otan kameran mukaan, kun mä lähden taas kerran Ouluun. Nykyään aina kun mä kuvaan, niin mä oon aina menossa jonnekin. Mun elämä ei ole oikeasti näin hektistä, että mä kyllä viihdyn todella hyvin myös kotona 4 seinän sisällä. Ehkä jopa paremmin kuin koko ajan johonkin menossa. Mutta nyt mä tulin tänne XXLään ja nyt mun pitäisi käydä etsimässä jalkapallo. Koska kesä tulee, fudiskausi alkaa, ehkä vielä jotain muutakin kuin pelkkä pallo. Katsotaan mitä täältä löytyy. Nyt on shoppailtu ja seuraavaksi mä menen hammaslääkäriin. Hammaslääkäri on kyllä yksi sellainen asia, että sit kun sä täytät 18 vuotta ja äiti ei enää varaa niitä sulle, niin ne vähän unohtuu. Ainakin mulla unohtuu muutamaksi vuodeksi. Mutta nyt mä pyrin käymään silleen kerran vuodessa tarkistuksessa ja hammaskiven poistossa. Mulla ei ikinä ollut yhtään reikää, siitä mä oon aika ylpeä. A few moments later. No niin, nyt on hammaskivet poistettu ja kaikki ok. Eihän se aina kovin mieluiselta tunnu, mutta siis en voi korostaa tarpeista. Pitäkää huolta teidän hampaista. Että se on pieni paha loppujen lopuksi siihen, että sun hampaat on terveet ja hyvässä kunnossa. Mulla oli itsellä yläasteella oikamishoito. Mulla oli raudat useamman vuoden. Mä oon tottunut käymään hammaslääkärissä, mutta mä ymmärrän sen, jos se jostakin tuntuu ikävältä tai pelottavalta. Kuitenkin se on aika pieni hinta siitä, että hampaat on hyvässä kunnossa. Nyt lähdetään ajeleen tonne sateeseen ja sitten mä esittelen kämpillä teille noin, mitä mä ostin siltä XXL:stä. $2,000 years later. Se on varma kesän merkki, kun Dennis tulee talviunilta lenkkikaveriksi. Ulkona on 24 astetta lämmintä. On niin mahtava keli, että mä oon käynyt 2 jo tänään lenkillä ja kello on vasta 3. Mutta mä oon kokonaan unohtanut tehdä ton XXL-ostosta esittelyn, joten tehdään se nyt. Toki teillä tässä ei mene montaa sekuntia sitä edellisestä klipistä, mutta oikeastaan se on mennyt jo useampi päivä, kun mä oon unohtanut tehdä sen. Mutta edelleen tuolla kassissa, niin mä nyt esittelen teille, mitä mä ostin XXL:stä sen, kun mä kävin Oulussa. Kuka toi Rodmanin Suomeen? Ihan ensimmäisenä hikipanta. Mä en oikein osaa selittää, että miksi mä tän ostin, mutta musta on kiva pelata fudista tai korista sillä, että on hikipanta. Mulla on kuitenkin sen verran pitkät hiukset, niin tulee välillä silmille. Ja ei jaksa käyttää aina lippistä, niin kokeillaan tällaista ensi kerralla. Pallopumppu, fudishortsit ja teepaita. Tämmöiset hengittävät. Näillä on hyvä vähän lämpimälläkin kelillä potkia. Ja sitten uusi jalkapallo. Trionda. Tällaisella ne vissiin pelaa sitten kesällä World Cupissa. Saapa nähdä, miten tällä lähtee vedot. Pitää käydä testaamassa. Vähän pitää laittaa ilmaa ainakin. Okei. Sitten mä näytän vielä yhden jutun. Ja tää on kyllä siisti juttu mun mielestä. Mä ostin tällaisen pienen dronen. Ja tää liittyy yhteen juttuun, projektiin, mitä mä alan kesällä tekemään. Mutta tästä mä oon todella innoissani. Ja siihen näet, että tää on tämmönen niinku laatumerkkinen 4K-kuvamateriaalia kuvaava drone. Niin tää ei ollut kovin kallis. Tää oli jo alle 300 €. Nyt mä ajattelin ruveta laittaa ruokaa ja sit mä venyttelen. Laitetaan pastavesi kiehumaan, mä ajattelin tähän spaghetti bolognesea. Niin kuin mä viime videossa sanoin, niin mulla loppuu työt tällä paikakunnalla nyt kesällä. Ja yksi asia, mikä sinne harmittaa, on tää, kun mä joudun luopumaan tästä kämpästä. Tää on ollut ihan niinku siis superhyvä kämppä. Että ainoa mikä pieni miinus tässä on ollut tää aika kallis asua, koska tässä on aika kallis vuokra ja sitten tässä on vielä sähkölämmitys ja se sähkö ei kuulu vuokraa. Niin talvikuukausina se menee se hinta aika korkealle. Mutta siis ehdottomasti parhaita kämppiä, missä on asunut. Se harmittaa. Ja nyt pitää viikonloppuna alkaa sitten muuttohommiin. Vaikka tässä on vielä viikko jäljellä ennen kuin mä tästä oikeasti muutan pois, mutta mä ajattelin aloittaa jo hyvissä ajoin sen muuttamisen, niin ei sitten jää ihan viime tippaan. No niin, nyt kun tuo ruoka tuossa pikkuhiljaa valmistuu, niin aletaanpa venyttelemään. Mulla ei venyttely ollut silleen aina semmonen niinku rutiini, vähän niin kuin hampaanpesu tai vessassa käyminen. Sitä tulee yleensä kauden aikana varsinkin tehtyä joka päivä oikeastaan. Vartti parikymmentä minuuttia, joskus pidempäänkin, vähän miten huvittaa. Mutta nyt on pakko sanoa, että sen jälkeen kun jääkausi loppui, niin en ole venytellyt kertaakaan. Ja kyllä huomaa, siis paikat on aivan jumissa. Ja sen alkaa huomaamaan, sen rehellisesti alkaa huomaamaan. Ihan peruslenkkienkin jälkeen on paikat jumissa. Toki se voi johtua siitäkin, että mä oon vaan tulossa vanhaksi, mutta kyllä mä luulen, että venyttelevällä, rullailemalla
sen asian saisi huomattavasti paremmaksi. Ja nyt mä otan tavoitteeksi, että tästä lähtien mä venyttelen joka päivä, myös nyt kesälomalla, vähintään sen 20-30 minuuttia päivässä. Että mun lihakset pysyy hyvässä kunnossa. Varsinkin jalkojen lihakset, ne on niin kuin jääkiekossa, varsinkin maalivahtina. Ihan super tärkeä huoltaa, ettei tule mitään revähyksiä tai loukkaantumista. Ja mä tiedän, että venyttely ei ole monellekaan koskaan kovin mukavan tuntosta, ja se on semmonen, mikä on helppo yleensä skipata. Kyllä mä sanon, että niinku semmonen 15-20 minuutin venyttely lihashuolto päivässä, niin varsinkin tällä, jos käy treenaamassa, niin kyllä se helpottaa elämää. Silloin nuorempana, mä oon kuitenkin pelannut varmaan 15 vuotta kohta, niin silloin nuorempana ei ollut niin justiisa, mutta kyllä nykyään huomaa, että jos jättää välistä. Mä kävin pelaa fudista tossa pari viikkoa sitten, enkä venytellyt sen jälkeen, enkä laittanut mitään kylmägeeliä, enkä mitään, vaikka tiesin, että lihakset tulee olemaan jumissa, niin mulla on edelleen ihan superkipeät lihakset siitä. Sitä on 2 viikkoa kohta aikaa. Tyhmästä päästä kärsii koko jätkä. The next day. Hyvää huomenta. Kattokaa mikä keli. Ei pilveäkään. Ja mikä olisikaan sen parempi tapa viettää aurinkoinen päivä kuin muuttohommissa. No sehän voi tuosta ottaa samalla reissulla. Eli tässä on nyt 4 jäteessäkillistä vaatetta, vai 5? 5. Se on tuolla välissä. Tiedän mihin näin paljon vaatetta välttämättä olisi tarvinnut ikinä, mutta varmaan noista 5 jäteessäkistä 4 on semmoisia, mitä en ole käyttänyt kertaakaan, kun täällä asuu. Tää ruveta laittaa myyntiin. Joo. Jes, moro, kiitos. Sinne lähti ensimmäinen kuorma. Täällä on vielä kaikki, mitä tällä viikolla elämiseen tarvii. Eli sänkyjä, sohvaa ja telkkaria. Katsotaan, jos toi pelipöytä ja setuppi ja sun muut vielä tälle iltaa saataisiin vietyä pois, jos käyvät vielä toisen reissun hakemaan. Alkaa käydä tämän kämpän tarina lyhyen. Viimeistään viikon päästä muutto pois. Ja mä tosiaan muutan porukoille muutamaksi viikoksi ennen kuin sitten loppukesästä muutan sinne Ouluun. Joten varmaan tulee toinenkin muuttovlogi jossakin vaiheessa. The next day. Tässä muuttohärdelin keskellä on hyvä tehdä välillä jotakin muutakin, joten nyt lähdetään pelaamaan jalkapalloa poikien kanssa Muhokselle. Ja minä olen autoton ihminen tällä hetkellä, joten mun pitää taas ehtiä junalle. Koko päiväksi luvattu pelkkää vesisärettä, mutta meitä ei ole tehty sokerista. Aika autiota on täällä rautatieasemalla tälleen 10 aamulla, sunnuntai-aamuna. Mutta ei se mitään. Muhoksella sitten tavataan vähän taas tuttuja kasvoja. Tällä hetkellä ei onneksi sada. A few moments later. En haluaisi olla kriittinen, mutta aina näitä bemaarikuskeja saa ootella. Jätkänät myöhässä. Näin sitä on saavuttu. Muuten todella härski yhdistelmä nämä pinkit. Kovin monella ei ole tämmösiä nappuloita, jossa lukee Dua Lipa. Tai eiköhän pistetä homma käyntiin. Hours later. Vähän riisiä ja kanaa urheilun jälkeen. Tämä ei päivä vlogiin. Tämä päättyy vlogille. Pojat tuli viettää viimeisiä iltoja tässä kämpässä. On siellä kallattiin. Talo-omistaja on vero. Mutta tämä on laitonta vain. Itehän söi riisiä ja kannaa, kun on terveellinen ihminen. Sama.
What the hell? Not good, not good. Perttu leikkaa nämä huonot heitot pois. Onko se... Nyt tämä vasta perseelle menneekin. Kuvakaa. Hei, se on vaan banaanisyönti. Se on banaani. Elekää tehkö sitä outoa. En tiedä kumpia tässä voitti, toisella on banaania tuossa soovalla. Ja... Tämän kurkkuhaasteen voitti Perttu. Huomaatte, ensimmäistä kertaa syö banaania. Tää on sitä syvää. Oli rehellinen banaanisyöntikilpailu. Joo. Ja sen voitti Perttu. Ei, hyvä Kun söitti tän vitun pannu. 3 hours later. Aina tuota se käyttää tää klippiä. The next day. Tässä kaiken muuttohärdellin ja muun keskellä niin toukokuun viimeinen viikko menossa ja se tarkoittaa sitä, että tämän viikon jälkeen osa lapsiryhmän lapsista jää kesälomalle ja mä en sitten enää niitä näe, kun mulla työpaikka vaihtuu, että vähän haikeat fiilikset sinänsä. Sinänsä kyllä sen asian suhteen. Täällä alkaa olla jo kämppä aika tyhjillään. Vielä pari päivää tässä. Joo. Mä tossa nukuin vahingossa 5,5 tunnin päikkärit, joten katsotaanpa miten yöunet onnistuu. Ei siinä mitään. Nautitaan tää viimeinen viikko vielä tässä tuolla isommalla porukalla. Sitten jää osa lapsista lomalle ja sitten kesällä vetää vähän pienemmällä rosterilla tossa. Ja sitten jäähän itsekin lomalle jossain vaiheessa. Mutta näin se vaan on tämäkin vuosi vierähtänyt ja tämä kevät ihan sairaan nopeasti mennyt. 2000 years later. Games the game. Sulla on vielä paljon opittavaa tästä contentin tekemisestä. Kaikkea ei tarvi syyä. Doug. Uusi kämppäkaveri. Hertta. Hei, älä nyt nuole sitä vielä kun ei söisi tuota mikrofonia, niin olisi ihan kiva. Tämmöistä tämä elämä nyt on. Tämmöisen tuholaisen kanssa. Tämmöistä tämä elämä nyt on. Uuden kämppiksen kanssa. Se on vähän innokas vielä, mutta nyt alkaa olla muutto tehtynä ja kamat siirretty tänne porukoitten luokse. Tässä sitä nyt mennään muutama viikko. Hertan kanssa. Herkules olisi sulle osuvampi nimi. Herkules. Sano katsojille terveys. Sano, että tilaa kanava. Riiviö. Oko riiviö. Hassu. Näytät ihan rotaalta. Me kuvataan Hertan kanssa videota. Hertta! Hei. Älä syö mun sandaalia. Au. Se on äitin kukka. Niin se vaan on nyt avaimet palautettu ja kämpästä luovuttu ja nyt alkaa sitten tämmönen
välillinen ajanjakso tuolla porukoilla. Mutta hei, tämä muuttovlogi oli tässä. Ja nyt, jos et ole tilannut kanavaa, niin nyt kannattaa se tehdä, koska kesällä on tulossa sitten ihan eri tavalla videoita ja ihan erilaatuisia videoita. Ei pelkkiä vlogeja, totta kai näitäkin tulee, mutta myös oikeasti hyvin tuotannollisia videoita. Joten pistä kanava seurantaan tai tilaa kanava ja seuraamaan myös TikTokissa ja Instagramissa. Heippa!